Saiks se? Helikopteri. Aa. Se kyllä tappaa mutkin, mutta ei se haittaa. Sitten meni se ja hävitsee. Näin. No nyt mä näin. Vittu. Nyt mä näin sieltä, sille tuli ihan päin vittua mun mielestä. Ei kun mä katsoisin, että sä menit sen mun toiseen jättää niinku kaverinkin. Aa. En mä nähnyt sitä. Ei oo, teet loppuu tiket. Ammu mut. Mä tuun tähän. Nyt mä vittu... No mä ammun kyllä suteen. Perkele. Osu! Oi! Nyt teki hyvä. Eikö se kunti katoo? Ilmeisesti se oli niin äkkiä sen mun kuolemisen jälkeen. Joo, siis mä ajattelin ammun nyt kun oli aika loppu. Vittu, mä ammun kyllä eka suhteen. Toihan meni just niinku